No mulle Viesman on tullut todella tutuksi ampumahiihdon kautta jo hyvin monen vuoden ajan. Että Viesman on ollut yksi päätukijoista kansainväliselle ampumahiihtoliitolle, IBUlle, jo pitkään. Ja sen tarra on ollut siinä aseen kyljessä kauan. Ja nyt sitten vielä viime vuosina Viesman on ollut myös Suomen ampumahiihtoliiton päätukija. Ja mun mielestä mulla ei oikeastaan ollut muita vaihtoehtoja, kun mä rupesin miettimään sitä, että kun Viesman on hyvin pitkään tukenut ampumahiihtoa niin kansainvälisesti kuin nyt sitten kansallisestikin, että kun he on uskoneet ja luottaneet meihin, niin sitten mun on nyt tässä vaiheessa sitten vastapalvelus uskoa ja luottaa heihin ja heidän tuotteeseensa. Ja se oli mulle ihan päivän selvää, että Viesmannilta sitten ruvetaan katselemaan sitä pumppua ja Lämpö Ykkönen sitten auttoi siinä juuri oikean tuotteen valitsemisessa.